No niin, helmikuussa sukelletaan Hirviahdin saloihin tonne länsirannikolle. Mikko ja Janne on päästetty irti ja actionia ei puutu. Ennen kuin mennään katsomaan itse filmiä, niin laittakaa meidän YouTube-kanava tilaukseen, samoin kuin Instagram, siellä tapahtuu kaikenlaista. Ei muuta kuin itse filmiin. I hear the moment and it's calling my name. Thunder cry from the top of a mountain high. There's nothing stopping me, I'm making my way. I'm gonna rise above, that's how I was made. Take me up to the top of a mountain high. I'm king of the mountain. Oh yeah. I'm king of the mountain. No niin. Hiljainen, sumuinen syksyinen aamu ja hirvijahtiin olisi tarkoitus lähteä Jannen kanssa. Meillä on koira ja toivottavasti tossa hetken päästä, kun aamu vähän lisää valkenee ja päästetään toi koira irti, niin se löytäisi meille hirvet, että päästäisiin sitten hiippailemaan haukulle. Oikeastaan ei ole väliä mitkä hirvet, mutta vasa olisi etusijalla, mutta tiettyhän se komea kruunupääkin ihan mukava olisi. Me ei pystytä kauheasti tossa, kun lähdetään etenemään koiran kanssa, niin ainakaan tähän äänensävyyn teille höpöttelemään, mutta mä luulen, että kyllä nautitte silti siitä, mitä te ehkä näette, tai sit ei, mutta lähdetään ainakin katsomaan, mitä löytyy. Ei ole kaikkein helpoin keli, ei ihan täysin tyyntä, usvaa hiukan. Yöllä on ollut pakkanen maassa, että nyt on ehkä lämpötila jossain 1,5–2 asteessa ja hyttysen piarukin kuuluu kilsan päähän. Että se tuo vähän haastetta, kun kahteen Pekkaan lähdetään tonne koiran työskentelylle hiippailemaan, mut jos ei mitään koita, niin ei voi mitään saadakaan. Et katsotaan kuin meidän käy. Tuossa on sokerijuurikasmaita ympäri tätä mettäaluetta, mihin me koiran kanssa mennään, niin pitäisi olla ihan hyvin niin kuin tavaraa tarjolla. Ei kai Saa siinä nähdä. toikaan. Lähdetään kattoo. Nyt ollaan niin sanotulla kääntöpaikalla, mistä lähdetään koiraa viemään tonne oletettuun suuntaan, missä hirvet on. Ja jos kaikki menee hyvin, niin ei meidän kyllä hirveästi tarvii irrota, että toi Pluto tuolta takahutlarista irtoaa sen verran itse, että katsotaan miltä meidän touhu näyttää. Ai niin, mut perkele. Ehkä mä haluan laittaa tän. Missä se panta nyt on? Joo niin. Auto. Mä laitan. En mä yritä pussata sua, kun mä otan täältä. Anna. Tiedättekö te, kuinka paljon helpompaa tää olisi, jos tässä olisi joku, ketä tietää mitä tekee? Älä muut sano. Nyt on muuten iso ongelma. Varmaan iso. Joo. Jos me tästä nyt päästään toimiin tänään vielä, niin on siis erittäin hyvä mahdollisuus, että
päästään nyt ainakin kuvaamaan hirveän haukussa. Se, että päästäänkö me niin lähelle, että me päästäisiin sitä ampumaan tässä kelissä, niin se voi olla aika haastavaa. Varsinkin kun nyt 2 ukkoa ja kameravehkeet ja muut, niin koitetaan hiipiä sinne haukulle. Mut. Me koitetaan. Toi koiramies nyt vaan vähän kassalla tuolla takana. Se lähde mitään. Sitten se suttaantuu. No mut miten näin niinku muuten? Miten sä sanoisit, että meillä lähti aamu käyntiin? Meillä lähti aamu käyntiin kuule ihan tämmöitten niinku normaalisesti. Pari päivää tiedusteltu tarkkaan, kato missä hirvet on ja kaikki laitettu valmiiksi, termospullot ja eväsrasiat ja puukot ja VHF ja tutkapannat ja pannat on ladattu ja kaikki vimotten päällä. No ei muuta kuin äijät mettään ja todetaan, että no niin. Tää Ultrapointin panta on muuten ihan hyvä, mutta toi akkukansi on aika semmonen kriittinen osa ja se ei oo 6 vuoden aika mulla kertaakaan ollut häviksis, mutta näköjään kaikilla on eka kerta. Kyllä mä sanoin, että kyllä tää on murheellista. Mä koitan päästä tähän kuvaan sen verran. Jos ette te vielä niinku Mikkoa tuntenut tai tiedä minkä tyyppinen kaveri se on, niin tätä tää tulee olemaan. Tää tulee olemaan tätä. Mut hei, Harvemmin meille ihan putkeen nämä hommat menee. lopputulos ratkaisee. Se jää nähtäväksi. Toinen tutkapanta ollaan nyt menossa hakemaan. Ja päästään ehkä ennen puolta päivää laskemaan koira irti. Kyllä tästä vielä tulee hyvä. Tästä tulee vielä hyvä. Ei paljon tuule. Koira on nyt ekalla hakulenkillä ja ihan törkeä hiljainen keli. On kyllä haastava päästä haukulle, mutta katsotaan nyt miltä näyttää sit jos ja kun mä toivon, että hirvet löytyy. Sittenhän sen näkyy. Joko löytyy? Joo, nyt löytyy. 300 metriä matkaa ja löytöhaukku on nyt tommosen sähkölinjan alla. Hiukan näköjään valuu ja siirtyy vielä, mutta nyt ainakin hirvet löytyvät. Se on jotain positiivista. On toi kiva tunne, kun haukku kuuluu. Ei sit mihinkään pääse kyllä. Nyt annetaan hetken aikaa rauhoittua ja jos olisi tupakkimiehiä, niin pistäisin tupakiksi, mutta odotellaan hetken aikaa, että vähän otukset rauhoittuu ja antaa koira haukkuu ja sit lähdetään pikkuhiljaa. No, nyt ei tuule kyllä mistään, mutta lähdetään pikkuhiljaa sit kattoo, mitä sieltä löytyy.
Emä ja yksi vasa on nyt haukussa. Oli lähimmillään jossain 70-80 metrissä. Ja nyt on 180 metriä matkaa. Yritetään päästä koko ajan vähän valuu. Ei pysy ihan naulittuna paikallaan. Ja kokeillaan päästä silleen, että saatais toi haukku tai päästäis haukku etupuolelle. Koko ajan valutaan pikkuhiljaa. Katsotaan. Kovin lottaa. Mikolla tuli hiki. Ihan hemmetin kova hiki. Ei vaan. Nyt ollaan oltu lähimmillään jossain 35 metrissä. Ja huono tuuri jatkuu edelleen. Nyt pistetään tohon vanhemman koiran oppiin tommonen nuori 1,5-vuotias koira kanssa, niin saadaan vähän enemmän ääntä maailmaan, niin päästään ehkä vähän niinku rivakammin sinne. Äskenkin päästiin suht rivakkaasti, mutta ei tarpeeksi. Selkä saatiin märäksi. Niin. Kyllä se niinku roikkuu ilmassa. Niitäkin. Se roikkuu ilmassa. Se siitä vielä suttaantuu.
viimeinen kallion töppäre ennen haukkua ja yritettiin kiertää vasemmalta, yritettiin kiertää oikealta ja ei vaan päässyt. Ja sitten tehtiin tyly päätös, että muutaman männyn näkösuojan turvin niin täytyy mennä sitten suoraan kohti. Se oli ainoa vaihtoehto ja emä tuijotti meitä koko ajan. Pari männyn turvin tosiaan päästiin liikkumaan ja silloin liikuttiin kun koira haukku, muuten seistiin paikallaan. Se oli haastavaa, mutta se oli ainoa vaihtoehto. Mennään katsoa, kuin meidän kävi. Katso, ettei toi mene koirien päältä enää. Ensiksi unohtui tutkapanna
akun kansi tai häviä. Sit hirvi, kun koira hakee kaikki vanhat saatana, anteeksi, luut ja totkut ja syö niitä koko päivä. Sit kun vihdoin ja viimein löydetään hirvet, niin en ois kyllä uskonut, että on tämmönen päivä, mutta makiammalta se maistuu tämmösten pikkusten vastoinkäymisten jälkeen kuin se, että se tulisi kuin Manulle illallinen. Huhhuh. Olipa jännä. Mä luulen, että kameramiehelläkin oli välillä vähän jännä. Mulla ainakin oli, kun saakeli, että oli tarkka emä ja suojas vasansa ihan pirun tarkkaan. Ja toinen koira ei puhunut, pukahtanut mitään, niin. Jaha, eiköhän anneta ampuja hengähtää hetki ja lyödään säpiksi ja niin. Palataan kohta asiaan. Kai sä sait se filmille? No sain kai. Jaha, tekiks guta? Kyllä Sirila ainakin teki guta. Kyllä. No niin. Nyt täytyy oikein tehdä tälleen. Kyllä se vähän koville otti, mutta työvoitto tuli tästä hirvenvasasta. Et kello oli puolilta päivin, kun laitettiin koira perään. Se oli suurin piirtein semmoista. Ja kello on nyt 16.40. eli 4,5 tuntia. 4,5 tuntia. Jallitettiin ja todella viisas emä ties kyllä ihan tasan tarkkaan mikä oli kupletin juoni ja koira kyllä pelasi hemmetin hienosti. Varmaan 5-6 kertaa oltiin alle 50 metriä. Joo, semmonen se oli, että Ja ei vaan, aina oli joko huono tausta tai emä takana tai koirat oli edessä tai jotain, mutta sitkeys palkittiin tällä kertaa ja saatiin tää vasa eräksi niin kuin alun perin suunniteltiin ja seuraavaksi ruvetaan kelkkomaan tätä tonne nylkymestaa kohden ja ehkä me päästään tänään vielä valoisaa aikaa saunalauteella kertomaan näitä uskomattomia tarinoita tästä. Ja sitten täytyy sen verran mainita vielä, että ampuja, eli allekirjoittanut, niin en mä mitenkään halua niinku kuulostaa ylpeältä, mutta 20 metriä tiehen matkaa, niin on hyvä vetää kärryille, ei tuu hiki enää. enää ei tuu. Se oli sellainen lauantai-päivä. Oli kyllä hemmetin haastavat kelit ja viisaat hirvet. Mutta sunnuntai olikin sitten vähän eri setti. Sunnuntai oli sitten taas semmonen päivä, että mä en oo ikinä semmosessa hirvimettässä aikaisemmin ollut. No en kans. Lähdetään kattoo miten siinä kävi. Hojo. Jahipäivä numero 2, eli 2. Ja aika mukava keli on verrattuna eiliseen. Eilen oli niin hemmetin hiljainen keli ja se toi vähän haasteita tuohon haukuun siirtymiseen, mutta nyt vähän plosaa ja tuossa aamulla kun ajettiin pikku lenkki, niin nähtiin emä ja vasa ja toi. Nyt ollaan 2 koiran taktiikalla niin sanotusti, niin ollaan menossa siihen päästämään koirat irti ja katsotaan, että mitä sitten tapahtuu. Se selviää seuraavassa jaksossa, mutta ainakin havissa on hirvistä ja nyt kopelpaakas sitten, että kuin meidän käy. Ei välttämättä ihan niin tiukkaa tarttis olla kuin eilen. Ei tarttis, ei. Mut eihän se lahjaksi tuu. Ei tuu, ei. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi ja onhan meillä
koko päivän aika. Oo. Jodi. 260 metriä selän takana ja haukku raikaa 2 koiran voimilla. Me nähtiin jo hirvet tuossa kallion päällä, kun tultiin tähän. Ja meinattiin, että ei noin pieneen mäkeen ei jää haukkuun, mutta siinä nyt on tuuli on aika tämmönen navakka. Et jahka tähän, jos päätetään, että tähän mäkeen lähdetään hiippaille koirien haukuun, niin huomattavan paljon mukavampi hiippailla mitä eilen. Ehkä 7-8 metriä. Ainakin hirvet löytyi vähän nopeammin kuin eilen. Tuuli yllätti hiippailijan. Joo, tossa kun lähettiin haukulle, niin tuuli oli suoraan niinku haukulta meidän suuntaan, että se oli niinku täydellinen. Sitten tultiin tän kallion laelle tähän, nähtiin hirvet, oli joku, mä sanoisin 100 metriä, 120 metriä matkaa tossa kallion päältä. Tässä on ihan helvetin hyvä, tai tosi hyvä maasto. Ois ollut niinku haukkuu, mutta kun päästiin tähän, niin se tuuli, mikä oli tuolla aikaisemmin suoraan haukulta meitä päin, tultiin tähän, niin olikin meistä haukulle päin. Ja ei me keritty ole tässä ehkä kuin puoli minuuttia tässä kallion päällä. Tuuli kun pyörteili tässä tonne haukulle päin, niin silloin nostettiin kytkintä. Ja nyt ne on jo tuolla seuraavan metän puolella. Me lähdetään sinne kattoo, joskus ne sais sieltä jälleen. Nyt tultiin tänne tämmöisen mettäautotien päähän. Ne Emä ja Vasa, kun oli tuossa aikaisemmin haukus, niin mikä sai meistä hajun, niin ne lähti tämmöistä ihan aika tuttua eläinten kulkureittiä tulee tänne. Ja meikäläisen isäukko oli vastaanottokomiteana täällä ja pisti viestiä, että hän ampui Vasaa. Ja nyt ne on tossa Merenlahden kaislikossa koirien kanssa ja hänellä oli semmonen kutina, että kyllä se ihan hyvä osuma piti olla, niin mennään kattoo tuohon kaislikon puolelle vähän, että mitä sieltä löytyy.
mä en saanut kuvaa sitä, kun Arttu lähti. Joo. Mä en saanut sitä kuvaa, mut sit Osaan Arttu. Joo, vasanuri. Kato, niin joo. Ei kun emä on tuossa vieläkin koirattu. Tässä on tämän päivän tai aamun setti on nyt tässä ja oli aika tommonen, ei pystynyt oikein ennakoimaan tuota tilannetta, kun toi emä ja vasa oli koirien haukusta. Tää on tämmönen kaislikkoalueen reuna ja emä lähti siitä sit koirien kanssa, otti pikku karko, sai meistä varmaan pikku hajut ja sit se tää vasani lähtikin tähän niityn suuntaan, niin tuli semmonen pikku juoksukilpailu siinä, että kerkee ennen tätä korkeat kaislikkoa pelipaikalle ja sit sain sen tähän ammuttua ihan näppärästi. Koirat jatkaa edelleen toi emän kanssa tuolla, mutta se saa säästää henkensä ainakin meidän puolesta. Tää on ihan mukavaa tää hirvenmetsästys Jannen kanssa täällä Taivassalla. Ihan peräreikään mä tämä ammuin. Tässä on vettä ympärillä niin paljon, että kengät on ihan märät, mutta eipä se nyt haittaa tässä vaiheessa. Tää ihan nussakkaa touhuun tää hirvijahti välillä. No niin, nyt päästettiin koira irti. Tässä kello nyt on. Kello on jo 10:03, eli aika myöhään iltapäivällä. Ja huomasi hyvin, että aamupäiväsetti on kyllä koira innot suurimmat jo ottanut. Ja se tässä möhkisteli ja katteli vähän sen näköisen, että luulette äijät, että mä vielä jonnekin lähden. Sitten se lähti tonne ja reilu 200 metriä, vähän vajaa 300 metriä, niin nyt on haukku päällä. Meillä on nyt mun ja Jannen lisäksi niin on 3 passimiestä mukana. Ja sieltä se vaan sen taas kaivo. Oli tosi läheltä se mihin tultiin. Et katsotaan miten käy. Mut nyt taas hirvet löytyi. Joo, mutta nyt varmaan jo kellostakin johtuen, niin voi olla todennäköisempää, että se johonkin passiin sieltä ajautuu. Menee suoraan nyt, ihan suoraan yhtä passimiestä kohden tällä hetkellä. Katsotaan, josko sieltä joku kuuluisi kohta paukee. Ihan suoraan. Semmosta tällä kertaa. Ehkä kääntää. Katsotaan. Hohoja.
aika hyvä. Vähän olen huolissa. No niin. Hirvijahti viikonloppu alkaa olemaan taputeltu ja sunnuntai-iltapäivä meni aika odottamattomalla tavalla, että koira nappasi hirvet liikenteeseen ja siirtyvällä haukulla tuli sitten aika niinku, ettenkö sanois paraatipaikalle ja siitä ensiksi vasa eräksi ja sen jälkeen kun todettiin, että vasa meni nurin, niin emä meni vähän koiran päälle ja sen jälkeen tuli siihen meidänkin iholle ja tein päätöksen, kun lupa oli, että myös yksi vasasen emän, niin vasa kun on nurin, niin saa ampua ja tässä nyt sitten näkyy lopputulos. Kaikki kävi aika äkkiä, että niin kuin ne yleensä jahdissa tapahtuu ne asiat, mutta tää oli tämmönen sunnuntai. Että trio saletti tuli täyteen niin sanotusti. Koira pelaa hienosti ja kameramieskin oli aika tikis tällä kertaa, että 3. kerta toden sano. Tälläkin kertaa. Nyt meillä alkaa aika savotta, kello rupeaa olemaan 4, sunnuntai. Kumpikin hirvi on vielä täällä metässä ja siitä on pitkä matka ennen kuin ne on orrissa. I'm king of the mountain.